Se on tirstai-ilta ja nyt testataan. Tätä avainta ei ole käytetty yli vuoteen. Nyt mä sen testaan. Juo yksi pullo mahti. Puolukkainen ale, 4,7%. Osuuskauppa Arinan 100-vuotispullo. Maistetaan. Tehän tässä äijänkään. Kokeilla, perkele. Aukia nyt. Kylmä tää on ainakin. Auki. Haastetaan ensin. Hyh! Eikä se. Otetaan makutesti. En nyt tii. On tässä kyllä semmonen puolukkainen maku. Joo, kyllä se jää tähän yhteen pulloon sitten, että en mä näitä rupia juomaan sen kummemmin tätä kaljaa, olutta, pissee. Että se jää tähän yhteen pulloon. Se on ihan mun oma valinta. Että vuosi vierähti. Niin ajattelin, että voi mä yhden maista. Että voisikin välillä alkaa maistaa aina yhden pullon. Jotakin tämmösiä. Tämäkin on Tornion pienpanima. Pissejä. Niin. Mitä Karjalaa, Urjalaa, Koffia, Olovia, näitä. Ei hyi, ei niitä testata. Näitä ei kyllä aleta juomaan päihtymistarkoituksessa. Hyi. 4,7%. Aika hyvä. Kieltämättä. Kyllä se on vaan hyvä, kun jonkun aikaa juo. Näin. Ei siinä mitään. Hemmolle vaan terveistä. Kohta video tulee. Upata video. Kaikille muillekin terveisiä, Jerillekin ja kaikille. Että heipä hei, näihin mahtimaisiin tunnelmiin täältä. Hei hei!